No niin, kyllä tietää kävelleensä. Tuolta saakka, zoomaan nyt hyvänen aika. Tuolta saakka olemme kävelleet ja edelleen kävely jatkuu. Ei tänne, mutta tuonne. Tuonne asti menemme, kyllä. Että aika moista on. Tuntuu, että semmoinen päiväni murmelina kävelee ja silti vaan ranta jatkuu. Nyt ei olla nähty yhtään kilppari. Mut onpa kaunista. Eikö totta? Nonni, täällä sitä ollaan tuommoinen vajaa 1,5 tuntia istuskeltu ja tuijoteltu tonne. Eikä nyt me mitään olla nähty tieteskään. Mä oon kovasti koittanut muistella jotain kilpikonnan lauluja. Jos olisi tullut mieleen, niin olisi voinut lauleskella niitä, mutta eipä tullut. En muistaas miten menee Ninja Turtlesit, niin ei tässä nyt mitään voi lauleskella. Mä kysyin Marianelta äsken, että näkeekö ne sit, kun ne tulee tonne pintaan, että ne on tarpeeksi isoja, niin kuulemma on todella isoja, että ne näkee. Että ei tässä niinku ole käynyt silviissi, että ei vaan olla pongattu. Tuijotellaan tonne koko ajan ja no mikäs tässä istuskelessa, vettäkin on vielä jäljellä, niin sellaista. Mut kaunista on, eikö ole? Sen verran mä vielä näytän, että tossa on noita tommosia onnen lippuja ikään kuin laitettu, niin ne on laitettu sen aallon jäljiltä sitten tuomaan onnea ja muistuttamaan siitä, kuinka tärkeä tämä kyseinen kukkula oli, että ihmisiä säästyi. Semmosta. Me jatketaan kyttäilyä nyt. Tässä on vielä vähän aikaa, että joos näin. No niin, oli pakko hyödyntää tämä tilanne, kun löytyi tällainen tästä rannalta, missä me aina otetaan aamupala sitten, kun mennään hoitelemaan juttusia. Niin tässä on 2 vanhaa puuta toisiinsa juurtuneet. Mä yritin tuossa muistella, miten se menee. Mä en voi käsittää, miten mä en muista sitä kertosäkeistöä, mutta Juha Tapiolle terveisiä. 2 vanhaa puuta sateen pieksämää. Ei täällä kyllä niin paljon sada, että ehkä auringon paahtamaa voisi tässä sanoa. Mut löytyi Juha Tapion puut Taimaasta.